No niin, moikka kaikille. Mä aion tänään pelata taas Horrific Housingia toisen kerran. Viime kerralla, mä en muista, me tarvittiin voittaa yhdesti, mutta tänään on nyt tullut päivitys. Jotain uusia pelimuotoja ja ornamentteja ja semmosia. Ja sitten oli kans tullut joku Rocket Launcheri ase. Niin katsotaan, että pääsisikö näkemään mitään niitä uusia hommia. Mulla ei nyt ihan hirveästi rahaa oo, niin mä en voi ostaa niitä uusia ornamentteja tai mitään muutakaan semmosia. Joten joo, kohta pitäisi alkaa peliin. No niin, eka pelimuoto on Sweeper näköjään. Eli tässä on semmonen laserihomma, että siitä pitää hypätä yli. Jos mä oon huomannut oikein, se kans niinku nopeutuu joka kierroksella. Koska ei se yleensä ole näin hidas ainakaan. Toivottavasti sitten tulisi joku talo tai joku tommonen, niin ei tarvitsisi koko ajan hyppiä, tää on aika järsyttävää. No niin, ja nyt sataa happoa taivalta. Ihanaa. Mitä mä yritin? Seuraavaksi on tämmönen studi. Tää studi on aika tylsä, koska tässä ei pääse ollenkaan hyppimään. Pääsee hyppimään. Mä en saa puhua. Pääsee hyppimään, mutta ei pääse kävelemään mihinkään, koska no joo. Joten tässä voi oikeastaan vaan nyt pyöriä ja odottaa. Mä oon tässä nyt hetken aikaa pyörinyt ja mä sain tämmösen jedi valomekein. Hei, näköjään mä pystyn kanssa hyppiä korkealle, joten periaatteessa pystyinkö mä hypätä tuohon linnaan? No nyt mä ainakin pystyn hypätä linnaan, kun tohon tuli toi toinen. Noniin, minun linna lähes pois. Niin just, minun linna. Ihanaa, mua yritetään tappaa täällä. Hei, minun linnaa! Nonnii, ei oo enää minun linnaa. Onko tää seuraavassa pelissä me ollaan nyt täällä Town mapissa. Ja täällä on jotain ihmisiä, jotka tappelee. Joku on jäässä ja jolla on siivet ja joku palaa ja kaikki tuhoutuu ja ihan kakkaa. Mutta mä nyt kykkii mun taloon, koska täällä on turvallista. Ehkä. Jos ei kukaan löydä mua, niin sitten on turvallista. Mitään ei tapahdu. Siis mä vaan istun täällä, mutta joo. Hei, nyt tuli tuo sateenvarjokauppahomma. Menen kattoo, että millainen se homma on, kun mä en tiedä. Missä tää ees on? Täällä on ainakin kunnon kaos, oho. Missä se on? Ei se tuolla kaupassa oo. Ei kun oota. Ei, onko se tuolla? Voi kakka. No, mä menen sit kai takas. Paitsi et nyt mä oon lifelinker, niin mulla ei mitään hätää. Toi ei voi tappaa mua, koska se tappaa mut. Se kuolee itekin. Ei, nyt mä en oo enää lifelinker. Mitä? Miten noin voi käydä? Oikeesti millä tuurella noin voi käydä? RIP.
No ei kai siinä. Seuraavaan peliin. Toivottavasti tulee Line, koska se on... Mä tykkään Lineista. Oh my god, delfiini ilmapallo. Delfiini ilmapallo. Nää jotkut usernameit kun on niin hienoja. Delfiini ilmapallo. Se on tällä hetkellä mun uusi lemppari username. Vaikka Terreal Kattiplacekin on kyllä aika hyvä. No niin, nyt tuli tää Line. Eli tässä jos nyt kuolee, niin sun talo häviää tästä paikalta. Ja sieltä menee taas delfiini ilmapallo. Delfiini ilmapallo on muuten varmaan kans suomalainen. Tai siis delfiini ilmapallo. Talo lähtee alta. Pitää päästä suojaan. Ja hei, nyt mä oon suojassa kaikilta ihmisiltä, ellei kukaan saa mitään siipiä tai jetpackia tai jotain muuta, jolle ne voi lentää mun kimppuun. Mut mulla on pesäpallomailla. Ja tuolla on Rocket Launcher, tosi kiva. Ihanaa. Tosi söpöö, tosi upeeta, tosi mahtavaa. Mut oh no, matikan koe. 6 kertaa 9. Onko se 55? Eiku ei. Ei, se ei ollut 55. 54. Liian myöhään, mutta se on 54. Ja nyt tulee Blizzardi, tai lumimyrsky. Mä en kuollut tuohon matikan kokeeseen onneksi. Niin yleensä käy, ainakin IRL. Me voitettiin. Ja jos me voitettiin. Ihan sama. Me voitettiin, jee! No niin, siitä Trump meille ehdokas. 100 miljoonaa. Mutta joo, tää video oli tässä. Ja mä odotan varmaan ensi viikolla tehdä uuden videon ja muuta kivaa. Joten joo. Heippa ja heippa delfiini ilmapallolle myös.